Oikein hyvää päivää katsojat, Roni Buck tässä näin. Kattokaa, tää lamppu on ehkä vähän liian matala. Tänään tässä vlogautellaan pikkasen ja tehdään jotain, mitä mä en koskaan kuvitellut niin ikinä tekevän. Mä menen tänään Santahaminaan, samaan paikkaan, missä mä kävin armeijan. Ja mä menen sinne Hydraulic Press Channelin kanssa, jolla nyt on joku 5 miljardia tilaajaa. Welcome to the Hydraulic Press Channel. Mä menen mukaan auttamaan lentämään dronia, kuomaan sitä ilmateitse, kun ne räjäyttelee kai jotain. En mä edes tiedä, mitä ne siellä tekee. En malta odottaa. Nyt pakataan kaikki kamat mukaan ja lähdetään ulos. Nimittäin ne ottaa mua varmaan jo tuo piha. Kengät, mintis, ovi auki. Hyvästikko. Meidän piti antaa ihan henkilötiedot Santahaminalle, että ketä sinne on tulossa, koska se on tosiaan sotilaallinen alue. Ja se ei mikään paikka, mihin voi mennä vaan pelleilemään. Tai no, me mennään sinne räjäyttelemään pommeja, että mä tiedän. Täällä on jotain Ylenkin työntekijöitä paikan päällä. Mä en tiedä oikein mikä tää setti on. Täällä niinku räjäytellään jotain ilotulitteita ilmeisesti. Ja tässä tosiaan on palannut talo. Talo mistä mä oon juossut läpi, kun tää on tulessa. Nyt sieltä tosiaan tulessa. No shit, Sherlock. Ai vitsi, tää oikeesti tuo muistoja mieleen, kun silloin nuorempana tuli täällä pyörittyä. Pari vuotta sitten. Tuossa 50 metriä tohon suuntaan oli kyynelkaasurata, eli kyynelkaasua heitettiin maahan ja sitten sitä joutui hengittää ja herran jumala menikin kuoli. Mä muistan, mä yritin lähteä juokse pakoon kyynelkaasuun, mutta no, et sä nyt kaasua pysty juosta niinku pakoon. Niin, no mä luulen, että se oli hyvä idea, niin mä vaan lähdin juokse tonne jonnekin skutsiin. Ihan paiseis, mutta ai et. Muistat tulee mieleen. Tuolla noi hydraulic pressing tyypit jotain vääntelee ja kääntelee. Niillä on varmaan 100 000 euroa eesti kameroita täällä näin. Saa nähdä kuinka paljon menee rikki tällä kertaa. Kun se meni konkurssiin, niin me ostettiin ihan kaikki mitä siellä kaupassa on. Eiku niin, se meni konkurssiin jo. Mitä näitä on joku 35 tyyli? Vitsi mitkä näkymät, tää on niin kaunista. Voitteko te kuvitella? Voitteko te kuvitella nämä näkymät? Niin, Instagram-materiaali tytsit. Ja sitten paikalle tuli traktori. Ylipäätänsä tosi siistiä päästä tänne vanhoille kotikonnuille. Sekin, että on tätä metsää, tätä niin kuin normaalia luontoa. Kun itse asuu Helsingin keskustassa, niin ei siellä näe tällaista luontoa, missä kaikki vaan kasvaa silleen vapaasti. Ja mä en ole mökilläkään käynyt pitkään aikaa, niin tää on sitä elämää. Tää on sitä elämää, kun saa olla luonnon parissa. Eli nyt vähän niin kuin selvisi tää suunnitelma. Me ilmeisesti prässätään raketteja. Ja mä kuvaan ilmasta, kun ne räjähtelee siinä prässissä tai jotain. Et no, räjähdyksiä ainakin tulee. Siitä mä oon ihan varma nyt. Nyt on varma. Tuolla jossain ammutaan samaan aikaan. Täällä on välillä kuullut semmonen paukahdus. Ammu nyt. Kuulitteko? Tossa niinku seinän takana ammutaan. Ihan perus torstai. Ei kyllä näkynyt yhtään mitä. Kohta liiskaillaan. Takana ammutaan. Behind the scenes footage. Herranjestas, mikä konekiväri tuolla on käynnissä. Täältäkin lentää yks. Nyt voit tehdä tietenkin. Tässä se on. Hydraulinen pressi. Mä just testasin, mun pää mahtuu kyllä tohon noin. Se on tehdä seuraava video. Hydraulic press. On tää kyllä tommonen aika kookas vehje, että ilman kun siihen tarvittiin tommonen aika iso höketys tuomaan se tänne.
ton kokoinen. Mutta kohta siis liiskaillaan raketteja. Joo, perustorstai. Otetaan täältä joku isohko raketti. Ui vitsit. Toi on varmaan aika olla isompi. Laitaanko tommonenkin? Nyt on sillai... Pidetäänkö Anni toi pata yllärinä vai löydäänkö heti tonttiin? No niin, nyt on itse pääkamera. Ja sit vielä erikseen hidastuskamera. Lähi GoPro. Ja sit löytyy vielä drone. Tulee kyllä ihan sairaan siisti video. Pressi, raketti ja Fabio. Kai tää on poika, en mä tiedä. Seuraavaksi mennään laittaa vähän lämmikettä tolle nukelle, että saadaan vähän vauhtia tähän videoon. Ja tommosta löytyy. Sinol. Sinol. And like for warning to all others, don't use alcohol. Phenol, this is finest alcohol in Finland. And use rocket at the same time, our safe zone is going to solve that. Yeah, he's already etted himself. Tää on oikeesti kylmä, täällä on joku -500. Me ollaan vielä niinku meren rannalla. Mä oon yllättynyt, että toi drone nousee ilmaan. Se alkoi vähän valittaa, että täällä on vähän kylmä, no älä lennä mulla, please Marilla. Nyt lennä, tänne saakka avaa puutumis kans lennä. Ei vitsi, toi oli siisti toi viimeinen. Siis se alkoi rähtele ihan minne sattuu. Ja pari niistä raketeista menossa osuu mun drooniin, niin mä aloin väistellä sen mun droonille niitä raketteja. Mä yritin vaan siirtää sitä niinku parempaa suojaa. Mut samaan aikaan, kun se prässättiin tossa noin, ja mä olin about tässä näin, niin mä alkoi pelottaa ne lentää mun suuntaan, kun mulla ei ollut mitään suojaa. Niin mä menin vaan tähän niinku tän viereen piiloon. Ihan kun se auttaisi jotain. Mut tosi hyvä setti kyllä tuli. Tällaiset näyttää se raketti tälleen jälkeenpäin. Ja tässä on prässi. No mitä? Nyt meillä on vielä viimeisenä tää kaveri, joka päättää räjäyttää raketin tälleen suoraan kädestä. Siihen on laitettu vielä bensaa, vai mitä olikaan, alkoholia. Ja nyt mennään laittaa vielä ruutia sekaan, että saadaan oikein kunnon jälki. Ne on nää Tukesin kaverit, pitää aina turvallisuuden puolta. Niin jos ne sanoo, niin sillä on paras totella. Joo. Ruuti. Tähän tarvitaan ruutia vielä tähän. Alko. Ei turvallista. Ei oo. Tässä meillä on slow motion kamera. Lait toi tuolta. Joo. Pistän ton vielä päälle. Ei sitä mitään. No niin, nyt Pertti Expertti räjäyttää raketin suoraan kädestä. Don't you try Farfelonia. Oi vitsit. Ow. Miksi se kaveri syty? Siinä on bensaa ja se on vaan silleen ei kiinnosta. Tulta mulle! Se palaa! No! Oh,
tämmönen päivä oli tällä kertaa. Toivotaan, että mä pääsen näitten mukaan tulevaisuudessakin. Erittäin hauska päivä. Nyt mä oon ihan jäässä. Mä mennään ottaa vähän kahvia ja pullaa varmaan vielä, en mä tiedä. Hyvästi Santahamina. Näemme jälleen. Toivottavasti ei kertausharjoituksissa.